niin lähellä, että sitä oli jo melkein nostamassa sitä pokaalia. Mitä siinä tapahtui? No. Aikaisemmin kulmat pidossa. Saako olettu sitä trageakin vielä liekin läpi juostaa aika vauhdilla? Vitu nätti Bona! Bona oli tänään aivan liekeissä. Osaatti korottaa tämmöstä starttia. Illalla pistää vielä kovemmin. Mun ongelmat on pään sisällä. Aikamoisen temppu pitää Bona tehdä, että pääsee tän kierroksen voittamaan. On varmaan joku 7-8 kertaa ne on ollut finaalissa ja aina hävinnyt. Jos noihin paineisiin, jos kykyihin, jos siihen saa sitä apua, että justiin. Hyvin vittu mä sain. Tein iso virhe ja joskus aloisit selaa kommentteja. Sellaiset ikävimmät on just jotkut notappouhkaukset. Henkisesti rupeaa valmistautua siihen, että rooli muuttuu nyt ihan kokonaan tässä. Katso valmis sitten. Se sitten vaatii vaan vitusti työtä. Aika tärkeä juttu, että tätä ei silleen koe liikaa niin työnä. Että hän saattaa niin sitten tiukassa tilanteessa vähän jäätyä. Kun se haluaa tätä niin hemmetin paljon, että sillä niin kuin välillä repee ne pelihousut. Ehkä vähän pelottaakin jopa. Olen tehnyt kaikki niin työ ihan turhaan ja vapaa-aika on mennyt ihan turhaan paskaan. Ja... Miksi tosi monen nuoren miehen on vaikea jotenkin arvostaa itteensä? Mistä se johtuu? Sä oot kuitenkin paljon muutakin kuin pelaaja. Niin. Nyt on oikeasti viimeinen chanssi.